Joo, nikotiinipussit.com. Nyt laittaa mulle viestiä, niin minähän sitä tosiaan aikaisemmin tilasin näitä nikotiinipusseja ja tein videonkin niistä, niin minun katsojille nyt niin maanantaihin asti niin -25% saa alennusta, kun jos haluaa testata nikotiinin näitä pusseja, niin -25% kassalla laittaa kuponkikohta, niin sanan pottukoira, niin sillä saa sen alennuksen. Ja näin nikkästi. Ja se jujuhan, niin siinä jos joku miettii, että miten niitä pystyy laillisesti tilloma, niin ensinnäkään nämähän ei ole nuuska, vaan nämä on nikotiinipusseja. Ja toiseksi niin yhdessä pussissa on alle 4 mg nikotiinia, eli se ei mene sen rajaa yli, että se menisi niin kuin laittomassa. Niin siinä sen takia niitä pystyy tilloma. Ja mulle viimeisen 3 päivässä suunnilleen tuli ne tullut postiin normaalisti, niin kuin mikä tahansa paketti ja näin. Ja jatkossakin itse näitä aion tilata, kun se korvo on niin hyvin nuuskan tämä, niin ei tarvitse nuuskia ehtiä ympäri Suomea. Mutta ei siinä mitään. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.